Moro moro. Piti hetkeksi tulla vähän hakemaan vettä ja jäähydettä sisään. Latonto ilmastoinen täysin vähäksi aikaa ja keittelin sumpit. Sitten tuolla on iltapalaa. Ei pilvenhattaraa. Varmaan 33, 34. Ehkä vähän enempikin. Joo. Ihan hyvä. Hyvä keli. Niin, ollaanko me tätä meidän huonetta? Tossa on pari sänky, mahtuu nimittäin. Täällä on tää meidän kylppäri osasto. Amme. WC. Uihkukaappi. Ja lomalaisen pöytä. Ja matkalaukut levällään. Toinen on tuolla. C-papit on molemmissa. No, parveken näkymät nyt ei kovin kummusta. Tuolla on tommonen. Mutta on hei merinäkö ala, kun oikein tonne kallioiden viereen kattoo, niin sieltä näkyy vähän merta. Joo, mä imasen nuo sumpit ja lähden takas altaalle. Moro. No niin, altaalla taas. Ja lakki sisälle, pitää paita laittaa tuohon päähän, ettei auringon pistos. Tämmöstä tää varpaat keikkuu.